All right. First run Kobe. Mulla oli mahdollisuus päästä vähän tätä testailemaan. Heitellyt nyt jonkun verran ja semmoisella kevyellä vedolla lentää ihan suoraan. Feidaa vähän lopussa. Kovemmalla vedolla kääntää yli, mutta feidaa kuitenkin vähän lopussa. Mä vähän omiin truutteihin vertasin tätä, niin tässä on ehkä vähän pieni domeon, ainakin tässä yksilössä. Ja lentää vähän pidemmälle kuin omat truutit. Mielenkiinnolla odotan, että miten tää kuluu, tuleeko tässä tosi alivakaa vai pysyykö tässä kuitenkin tää pieni feidi lopussa. Jos etit semmoista pitkälle lentävää midaria, niin kannattaa kokeilla Kobea. Ainakin omaa käteen istuu hyvin. Tässä on muutamia videoita, että miten se lensi muuttuu.